Tarja, sinun rakkaan joululaulusi on nimeltään Varpunen jouluaamuna, eikö näin? Miksi juuri se ja miten on siellä kaukana Argentiinassa? Soiko se sydämessäsi sielläkin? No miksikäs ei sois? Vaikka kaukana onkin, toki soi. Varpunen jouluaamuna on kappale, josta huokuu suomalaisuus. Ja sillä on ihana melodia, koskettava tarina. Ihan totta. Tässä konsertissa kuulemme sinun esittämänäsi laulun nimeltä Heinillä härkien kaukalon. Suosittu joululaulu ilmestyi vuonna 1926 jyväskyläläisen opettajan Martti Korpilahden toimittamassa lauluvihkosessa nimeltä Varpunen. Alkujaan se on ranskalainen kansanlaulu 1600-luvulta. Tarjan kanssa estradilla on jälleen Cantores Minores Cuoro. Ole hyvä, Tarja. Keskellä